Hei, olen Reetso. Opiskelen sahaprosessihoitajaksi. Osa on Pudasjärvi yksikössä. Opintojen aluissa kävimme läpi ensin teoria ja harjoittelemme käyttämään erilaisia koneita. Tällä hetkellä olen työssä oppimassa Kontiolla Pudasjärvellä. Olen viihtynyt täällä hyvin. Minä olen Reema Lauri ja olen ollut töissä Kontiolla reilu 10 vuotta. Ja tällä alalla on rento meininki ja täällä pärjää, kun on ahkera ja oma aloitteen. Toivon, että kun valmistun, saan täältä työpaikan ja voin jäädä asumaan tänne Pudasjärvelle. Osa on. Kaikki on mahdollista.